mun mään mua tympii tää ajantappo. Mä tarvii jotain toimintaa ja äkkiä. Wow, joku kontrolloi koko liikennettä. Onks tää jotain kontrollia muka, hä? Ankkurit alas, Miika! Magneettorikkurini toimii täydellisesti teidän pitkäpiimäisyytenne. Magnetisoimalla kaiken raudan katujen alta aikaansaamme autokolareita, jotka vuorostaan tuottavat tonneittain romumetallia Plutoon. Loistavaa, parahin nuikki. Kutsuisitko paikalle ne fiksut lasikuitukuorma-autosi? Termiitti vaara. Tämän pitäisi pysäyttää nuo mekastavat marsilaiset laakista. Mä en näe liikenneruuhkat saa mut näkee punasta. Hei! Oi äiti, sä sanoit aina, että liikenteessä ei leikitä. Ois pitänyt uskoa silloin. On aika hallita ja hajottaa. Hei, prätkät! Puskuri Filis Valliveto Nelone! Aja senkin turvetuppa! Ai hiirryt liukeni loukusta vai? Jipiaiouhai! Possu rullaati, kokkelpiima ja kermakiisseli, ne panee pakin ruvelle. Veikka, oot sä yhtenä kappaleena? Jee, periaatteessa. Mutta Andu on kyllä romuna. Sori, Moto. Mä pelkään pahoin, että sä tarvit uuden käden. Hei, mistä sä muuten sait tän vanhan? Kerro sille! Okei, veli. Se tapahtui Marsissa. Napa-alueella etelässä. Se oli toistaiseksi kovin taistelu plutolaisia vastaan. Meidät vangittiin ja kuskattiin Pluton tutkimuslabraan. Ne rimaset kalloporajat suunnitteli muuttamisen marsilaiset vangit orjarobottiarmeijaksi. Moton käsi oli yksi niiden ekoista kokeista. Ai. Se taisi toimii vähän liiankin hyvin. Paremmin kuin ne kaasukidukset osas odottaa. Eritaten se jekyli, joka rakensi tän käden. Nuikki. Duunasko nuikki Moton käden? Varovasti, Söpöliini. Se on sille vähän arka paikka. Mä ehdotan, että hyökätään nuikin labraa ja pakotetaan se... Wow, iisisti ukko. Se kumihanska on varmaan miinottanut mestan. Ei, pitää toimia jouheemmin. Hei, ei hätää. Mulla olisi yksi huippusuunnitelma, mikä takaa meidän Veikalle uuden käden. Se tosi iisi homma. Niin tajuttoman jouheet, te ette voi sietää sitä. Jos toi sanoo luottakaa, niin mä häivyn. Minun on keksittävä toinen tapa kasata monumentaalinen vuori metallia. Mitäs täältä löytyy? Tähän aikaan huomenna Chicagon pohjoinen rautatieliikennejärjestelmä yhdistetään uudella kaupunkiverkkoasemalla Mogheganin eteläiseen linjaan. Uudella kaupunkien välisellä linjalla tullaan liikennöimään tauotta. Kaksi ensimmäistä junaa kohtaavat toisensa tällä paikalla. Kumpikin juna kuljettaa kaupunkien pormestareita, jotka yhdessä jatkavat matkaa juhlavalla rautanuolella. Junat kohtaavat toisensa?
Totta kai! Päivän selvää! Käytämme nuinkin magneettorikkuria magnetisoimaan rautanuolen, aiheuttaen täten törmäyksen junien kesken. Siitä kertyy helposti ainakin 5000 tonnia romumetallia. Oh, herkullisen syntistä. Toi jo päävirta lähe. Tarkoitus on duunaa tää hilavitkutin kiinni ja sit huomenna saadaan sievä pieni junavälli aikaiseksi. Junavälli, ne arvottoman asia kerrallaan, Veikka. Eikä soitetaan sulle siipiin. Sittiski sankaritiimi. Juhuu, Vaseliini. Täällä on sun painajainen. Amazonia Jaska. Ei hei, ne on ne nokkahiireet. Okei, isketään operaatio apurilla ja olkaa sen näkösiä. Oipa, sammahti. Paus, näin osu vasurilla. Missä sit se räjäsoopeli? On aika silpasta ylivaihde. ei pakille. Kiinni on. Näytteleminen on rankempaa kuin ehta asia. Siinä tapauksessa vedetään esirippu alas. Oi, mä voitin, mä en ikinä voittanut. Äiti sanoi, että olisi pitänyt käydä 3 luokkaa. Voi se tulee ole ylpeä pienestä rasvapallerosta. Luuseri. Oi! Kiitti sattumatta. Ja aikataulussa. Jee, mul kyllä menee jatkoille, kun mä ompelen Vinski prätkän kasaan. Se sai vasarasta ja pahasti. Näin on, treffataan myöhemmin. Onneen fillarikassanttu! Mä voitin ne prätkähiiret, pomo, mä voitin. Voitit? Sehän on hämmästyttävän hienoa. Se tarkoittaa ne, että onnistuit myös installoimaan sen magneettorikkurin. Mä voitin ja koin. Oops. Sori, pomo. Mä innostuin niin niiden hiirten päihittämiset, et unohdin niinku duunata se magneettojutun kokonaan niinku silleen... Sinä senkin suorituspaineinen potta! Nyt ne jyrsijät vartioivat asemaa päivin ja öin. Vaan 2 niistä, pomo, koska mä otin kiin 1 ja ihan ite. Se on Proffa Labrassa parhaillaan. Niinkö? Ei, please, mä pyydän, älkää kiduttako, mä en kestä kipua. Mä pyydän, älkää pakottako mä paljastaa salaista asetta. Veikat ei ikinä antais sitä anteeks. Armoa. Voi parkaa. Salainen ase. Jee, motorobokäsi. Jos teidän konnilla olis sellaiset handut, ne voittais meidät helposti. Ups, mä taisin mennä puhumaan sivusuuni tällä kertaa. Robottikädet. Mielenkiintoista. Tietysti. Ehkä nuikki on turha hajamielinen nykyään. Rakentaakseen jotain niin rajua. Senkin viheliäinen viemärirotta minä kyllä... Luulen, että yliampuva ystävämme on esittänyt erinomaisen idean. Oi ei! Olinpas mä kömpelö. Itse asiassa, miksi tyytyä robottikäteen, kun voi rakentaa kokonaisen robottihiiren? Jee, kokonaisen? Ei, en mä meinannut niinku silleen. Oh man, taitaa suunnitelma mennä vähän pieleen. Saaden esitellä Verminaattorin! Tämä varmasti pitää ne karvanaamaiset vapaustaistelijat herran pelossa ja loitolla meidän magneettorikkurista. Loistavaa, parahin proffa. No ei se häppöne oo. No niin, tarvitsemme vain pienen lisukkeen. Sinut. Oh man, mautonta. Oi, enkö ole kertonut, kuinka saatoin unohtaa. Katsos,
Näiden elektrodien kautta sinulla tulee olemaan kunnia toimittaa Verminaattorin aivotyö. Katsohan, Verminaattori tulee omaamaan sinun taitosi, sisusi, muistosi ja jopa persoonallisuutesi sellaisenaan. Se tulee olemaan kloonisi ja vielä enemmän suodatettuna nuikin pahekiihdyttimen läpi totaalisesti minun kontrollissani. Ciao, hiiri! Tänne ikinä läpi senkin kumihuuli! Homma hoidossa! Loistavaa! Nyt kiiruhtakaamme. Meillä on magneettorikkuri asennettavana ja pari junaa tuhottavana. Kaupunkien välisen rautatieosuuden käyttöön vihkimisseremoniat ovat käynnistyneet. Molemmat junat ovat jo lähteneet Chicagon ja Waukeganin asemilta kuljettaen pormestareitaan. Junat tulevat piakkoin yhtymään tällä paikalla. Kuinka oikeassa oletkaan. Vittu mä oon voittaja, mutsi. Niin mä funtsasin tehdä sellaisen sarjan leluja. Kuten Rasvanahan unelmatalo, Pirjon penkkariyö, tai ehkä Rasviksen kevättauko, tai sit niinku Voitele Väyrynen, tai Kristianin käännöstalkoo, tai ihan mitä vaan. Oho, tästä meillä on tosi hyvät näkymät niille junille. Katelkaa tätä limaboltsit. Come on, kulit! Mä alettiin just lämpenään! Sitä saa mitä tilaa, kaiffari! Verminaattori palveluksessanne ei muuta kuin rock and rollia! Mitä ihmettä toi esittää? Lonkalta mä sanoisin, että se näyttää sun mekaaniselta kädeltä, veli. Mut vissiin tulee hiiri kaupan päälle. Juhuu! Moto! Turbo! Valmiina revittäväks! Oi! Mitä toi tuntee meidät nimeltä? Maine kirjoittaa meidän edellä julkisuuden hintatajuonsa. Hyökkäys 37! Oi! Hei, se oli meidän salainen puolustus 37A. Oi äiti, toi tinasolttu osaa ennustaa meidän seuraavan siirron. Mä näytän sille siirron. Sinuna jättäisin sen tekemättä. Koska vahingoittamalla pientä robottiamme vahingoitat samalla niitä vielä pienempiä aivoja sen takana. Hyperaktiivisen ystävämme aivoja. Vinski! Hasta la vista, kukot! Jahoo! Oh yeah! Mä oon moottoripäinen pahis! Säkään veto! Ihan kuin Vinski! Meidän pitää kelata tää huolella, isoveli. Panokset on korkeet! Rauhallisesti, Verminaattori! Mitä? Hoidetaan tuholaiset myöhemmin! Ilmoittaudun Rasvanahalle, vartiovuorosi alkaa! Loistokkain sukseen. Viimeinkin nuo marsilaisepelit on neutralisoitu. Nyt äkkiä, proffa, installoikaa magneettorikkuri. Kyllä teidän tuhoisuutenne. Oh man, mä kaipaan actioni. Noin, nyt tää on pakattu. Magneettorikkuri on valmis ja asennettu teidän juustaisuutenne. Mahtavaa. Aktivoikaa se, professori, saman tien. Saman tien. Pormestarit saapuvat hetkinä minä hyvänsä ajamaan rautanuolta radalle. Mä oon just valmis. Mites toimitaan? Paha sano. Se selvii vasta, kun Vinski on vapaa. Mä tuon sen fillarin. Kuittia loppu. Tämä ylimaallinen juna on ohjelmoitu kulkemaan 160 kilometriä tunnissa automaattisesti. Oho, mitä? Tämähän menee... Täytyy keksiä keino narruttaa hevihiiri ja kärventää se masina. Se on selvä, mutta meidän on keksittävä jotain uutta, jotain mitä se ei voi aavistaa. Jotain mikä ei satuta meidän veljeen. Näin on. On aika rokata. Ja säveltää. All right! Just niin kuin pitikin.
on aika hiluttaa häntä! Oi pahka, se on Vinski, all right! Muista, tästä pelkästään magneettimasinaa, säästä robottiin! Aika siisti, hä? No, ainakin se lopetti hiihkumisen! Oh yeah! Mä oikein tyylitaituri ja se saa teidät kateudesta sekasin! Haha, menestyksen makua! Asiat vain paranevat paranemistaan! Ja nyt, kehtaanko sanoa, hävittäkää heidät! Deja vu! Toinen kohtaaminen! Jee, mut nyt on tosi kyseessä. Santtu ei oo mestoilla, että tää on kaukana hauskanpidosta. Jännitys tiivistyy, junat ovat näköetäisyydellä asemalta. 40 sekuntia iskuun, höysteisyytenne! Terve menoa! Hei, älä tee sitä, Vinski! Me ollaan veljiä! Oma! En ois uskon, että tässä kävis näin. Et oma Veikka kuoppais! Ei! Se ei pudotakaan! Ehkä se unohti! Älä ota puheeksi! Mitä jos? Vincentti! Vinski! Me tässä! Turbo ja moto! Sun Veikat! Mun Veikat! Nuikki, mitä tapahtuu? Miksi se epäröi? Miksi se ei satuta ketään? Ehkäpä pienoinen hienosäätö aggressiopiiriin auttaa teidän maitojauheisuutenne. Ei! Santtu! Santtu! Hei, Söpöliini! Vinski, kuuntele mua! Sä oot kiva, kiltti, reilu kunde, joka ei ikinä satuttaisi frendejä. Eikä mahistakaan, että se Nuikki voisi pakottaa sua siihen. Nuikki! Mitä se touhuaa? Sanoin, että tuhoa heidät senkin rautaruho rohjake heti paikalla. Ei! En voi! Vinski! Hei, isoveli! Anna mun ojentaa kättä. Niin kai, kerran veli, aina veli. Oi ei, tätä toistuvaa epäonnea. Varovaa! Ehdottaisin tehtävän pikaista keskeyttämistä. Vauhtia senkin petrolikanisteri! Iisisti ukko, antaa mennä. Meidän on autettava Vinski. Hei Veikat, hauska nähdä. Putoaks tosta oskareita, hä? Täällä taas! Puhelu Lalle Leipäjuustolle ylipäällikkö Kamenpiertilta koskien romurautalähetyksiä. Hei, Santtu tyyppi! Luulet sä, että sä voisit saada ulos vielä yhden pihauksen tosta magneetosta? Come on, pitiks kysyä? Masinat on mun elämää. Tsikkas tää! Leipäjuusto kutsuu riskiä mega-ego majesteetti Kamenpiertiä. Voitte kuljettaa rautaromoinen suoraan Leipäjuuston tornilta. Joo, se näytteleminen tosiaan haisee. Joo, uupuu totaalinen perspektiivin taju. Me äänestetään Leijonille. Kaikenlaisia. Leipäjuusto torni. Kaihottu keitaani, rauhaisa satamani, missä voin toipua toistaiseksi kurjimmasta päivästäni. Mitä? Miksi? Meinaas tää niinku, et mä en voittanutkaan? Suu kiinni.